Elikkä, anna tuossa silmiin. Hei, mulla on muuten puhelimessa kamera. Mäkin missä piua on. Mä sain sen ulos. Kyseenä olisi syödä tämä. Henkilö, joka syö, löytyy siinä. Niin. Saa aloittaa. Ota video. Omaan vapaaseen tahtiin. En mä osannutkaan laittaa tätä. En mä osannut tätä. Hiljaa. Noin pieni haukku vasta. Lämpölaajennusta tapahtumasta. Nyt tuoksuu oikein naka. Joo. Tuoksuu naka. Se tuppaa. Ai perkele. Seuraava haukku. Mitä nää äänet vai? Pystytyksiä tämmöisiä hengitysharjoituksia. Eikö ole painut kaikki sisus? Sinä vastatti tommosen pienen murun sitä. Niin. Ei se ole vasta kun vielä haukannut hiukan. Soittaako muutama työkaveri paikalle? Joo, vois soittaa. Nekin syö enemmän kuin toi. Vaikka inhottavia. On lapsun suklaasta. Kumpaa sä otit? Sitä tummempaa. Se ei ollut mun suklaa. Kenen se oli? Se ei oo niin hyvä. Tää vaalea on hyvä. Niin on toinen. Ottakaa tikkikuva. Se suklaa häiritata. Pepper Kingin suklaata. Mikä on suklaata? Saatana. Sormesta lähtee tunto. Annaks lievä, onko se vaalea? Anna sen sulaa suussa. Suussa on sama tavara, mitä toi syö. Ai saatana perkele. Aina nyt jostain tästä. Otti henkeä. Nauru samaan aikaan. Helleitä. Sit kun on nauhoituksia. Mä istuin ihan missä on lähipysäkin. Lähin makkipakki. No niin, joko nyt tekee mieli lisää? Ei saatana. Ei helvetti enempää. Katsotaan pystyis Marko siellä. Yllätäs tänne.
Hyvä, se on se rauhallisesti hengitys. Ei saa vielä ponnistaa. No ei vielä. Ei. Se on tehty Suomessa. Oliko sulla sitä jogurttia? Ihan se tiedä. Aika piti potkimaan. Olipa se sieltä. Se, nyt vasta sai sanottua. Ei saa naurattaa. Vittu. Eikö se niinku oikeesti korvannut kaikki Ei. noin limakaudet? Ei. oo. Not too much, not too much. Mulla tulee vielä siellä oikeesti. Pitäis tulla pissit housuun? Ei vielä, mulla tuli vesettä tästä. No maista sit nää on hyviä. Tossa on salmiakki, chilisalmiakki ja Onko se ihan samanlainen? ei oo, tää on ihan niinku ja tää on ihan nanna. Se on tosi hyvä. Se on ihan nanna. Onpas. Onpa hyvä. Mut hei mietit, että on uusi paistat hyvät, kun on nanna. Tekee sinne vasta, ei pitää tehdä Ei vittu. Voisiko muuttua tosi hyvin? Mikä siis? Joo. Mistä on äänestetään? Mä tiedän. Mitä olet kapsusta? Tuli oikeasti noin pahaa. Sen takia, että mä näen, että mieletkin tulla. Tiedätkö, miksi naiset liittyvät siviilitykseen? No. Tiedätkö, miksi naiset liittyvät siviilitykseen? Se on kaikki eniten miehiä. Niin. Joo. Senpä takia Suomen sivistyksen naispuolisten jäsenten ikä, keskimääräinen ikä on keski-ikä. Hyvä, kiitos. Eläkeikä lähestyy. Mäkin paljon ihan sivistyksen vaan sen takia, että se on niin paljon miehiä. Eiks näin ollut Leena? No joo. No niin, miltä tuntuu? Perkele, kun tää polten loppu. Loppuu se. No hei, video kuvattu vasta niin 8,5 minuuttia, eli se on 8 minuuttia vasta polttanut. Kyllä se vielä toiset 15 minuuttia polttaa. Kiva. Hei, mut tiedätkö mitä? Se röökinpoltto ennen oli varmaan aika huono juttu. Jos kantsina vetää sitä röökiä ennen. Eikä kyllä jälkeenkään. Tai sitten toi hampputeekää ei varmaan ollut hirveä. Kyllä tää nyt rupee helpottaa, mut... Pistä se poikki, ottaa sitä puhumaan. Pistä vaan poikki.